lauletaan Neparian nyt. Me lauletaan Neparian. Se on siinä. Nyt tarkkaan. Hiljaa nyt. Kaikki rauhoittuu. Hiljaa nyt keskiskolla. Hiljaa. Läskooli. Varjo. Hiljaa mokseli. Jumalauta hiljaa. Kuunnelkaa, olkaa hiljaa rauhassa. Tähän menee. Älkää huuta. Juu. Älkää puhuko toistenne päälle. There's nalleku. This is going great. Läskooli. Okei, pääsetään takaisin defensiltä. Rogue. Puet. Taas meillä on takapuolella. Mitä vittua? Mitä menee tän rokuja? Tää bukkaa jotenkin. Takapuolella. Ei haittaa. Ei mua olla hiljaa vaan. Parempi Kyllä bukkaa jostain syystä. Olkaa nyt hiljaa ja jatketaan samaa rataa, tää menee. Nyt vaan pitäkää hiiliboksissa, niin tää menee. Tää on täydellistä. Tää menee. Oi helppoa. Mä lähden hakee kossupullon saman tien. Kurse ops element. Mielehän meikin totella. Mielehän vittu käynniämään. Siis tätä päivää on otettu. Saatana. Keskittykää. Nukäyttäriise. Keskittykää nyt. Keskittykää jälkeen. Keskittykää. No me Ei näin! Boksi. Hiljaa. Puutos. Ei hätää. Ei oo mitään hätää. Shut up. Shut up. Shoot bastard! Everyone. 100%. Ei voi mennä vitulle. Ei voi mennä vitulle. Ei mene. Mene. Mikä? Good job! Yes! Leffa down, jumalauta! Yes! Sinne meni Jumalauta! Ei vittu. Oi jumala! Ja kaikki tämä on videolla. Vittu nukäyttäriise! Vittu. Ei jumala! Ei tässä pysty mitään tekemään. Ei jumalauta! Vittu me... Ei ikinä ollut nää oikeesti parasta olla vielä oikeesti vittu. Oi jumala. Loistavaa jätkä. Nyt vittu ryhmäkuva, kaikki Ryhmäkuva! Ei vittu. Jos sais resurrekti. Oi jumalauta. Mennään tuonne Tronelle ottais ryhmä. Se on mikä fiilis. Otetaan ne nepasit taustaa hylätään ja... Joo okei joo. Ei voi olla totta! Ei voi olla totta! Vittu minulla kainalo yläsaatana kun jollain vanhalla hikkisellä sijalla, niin märät vittu. Best riviä.